Hei, vielä. Vähän numeroista. Muistatko sinä numerot? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tai puhekielellä YKKNEVIQCKHYHEKYMMENEN. YTOKATOKOTO. Kun puhut ja käytät numerosanoja, vähän pieni treeni siitä. Kuinka monta kynää, tai jos on kalenteri, mikä päivä on, päivät, kuukaudet, paljon numeroita, joka päivä tarvitset, sinä puhut, numerot tai kello. Tässä on porkkana plus porkkana plus porkkana, tai lelu plus lelu plus lelu on monta. Minä kysyn sinulta, kuinka monta porkkanaa tässä on? Kuinka monta porkkanaa tässä on? No, voimme laskea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 porkkanaa. Siinä on 7 porkkanaa. Monta porkkanaa. Kuinka monta naista on tässä kuvassa? Numero 4. 4 naista. 2 naista, 3 naista, 4 naista. Miljardi, paljon miljardi naista. Monta porkkanaa, 2 porkkanaa, 3 porkkanaa, tai sana monta porkkanaa on tässä. Tässä on YKKNE, kuinka monta, monta lelua. Tässä on monta lelua. Tai minä kysyn sinulta, mikä päivä tänään on? Katsomme täältä. Ahaa, tänään on sunnuntai 18. kesäkuuta. Numero 18. 18. kesäkuuta. 100 lelua, 2 lelua, numero, sanat tänne sanan loppuun on hyvä lisätä vielä ekstra A. 4 naista, 100 lelua, tai vaikka toinen tammikuuta, 3. helmikuuta. Tänään on 18. kesäkuuta.